Moi! Yksi kysymys, joka tulee esiin yhä uudelleen, on se, kuinka paljon mun pitäisi opiskella suomea viikossa tai päivässä. Vaikka tähän ei ole yksiselitteistä vastausta, mä annan muutaman suosituksen perustuen mun omaan kokemukseen ja mun opiskelijoiden edistymiseen. Aluksi tärkein asia ymmärtää on se, että on aina parempi opiskella vähän joka päivä, ja tämä ei tarkoita joka ikinen päivä, me tullaan tähän myöhemmin, kuin monta tuntia, mutta vaan kerran tai 2 kertaa viikossa. Tämä sen takia, että meidän aivot tarvii säännöllistä altistusta uudelle asialle, jotta hermoradat vahvistuu. Eli jotta sä muistat, mitä sä oot oppinut. Mulla oli koulussa ehkä 2 ranskan oppituntia viikossa ja loput ajasta mä ajattelin kaikkea muuta kuin ranskan kieltä. Mutta sitten kun mä opiskelin italiaa, mä kuuntelin sitä ainakin vähän joka päivä, jolloin mun aivot sai päivittäistä altistusta italialle, eikä ollut enää niin työlästä vaihtaa mun aivoja italiaksi. Okei, nyt sä saatat miettiä, että ei herranjestas, mulla ei kyllä todellakaan ole aikaa opiskella suomea joka hemmetin päivä. Ei hätää, sun täytyy tietenkin sovittaa tää sun omaan elämään ja joskus on vaan mahdotonta saada mahtumaan kaikki asiat 24 tuntiin. Jos sä tiedät realistisesti, että sä et pysty opiskelemaan suomea joka päivä, niin älä edes vaadi tätä itseltäsi, koska sit kun sitä ei tapahdu, niin sä vaan soimaat ittees eikä sua enää huvita opiskella ollenkaan. Trust me, mulla on tästä kokemusta. Mutta ehkä sä pystyt lisäämään opintotuokion sun kalenteriin vaikka 5 päivänä viikossa. Ehkä nämä on pitempiä viikonloppuna ja lyhyempiä viikolla. Kokeile, mikä toimii sun tämänhetkisestä elämässä. Sitten tämä 1 000 000 euron kysymys, kuinka pitkiä näiden opintotuokioiden pitäisi olla? Ja vastaus tähän on, mitä pitempiä, sen nopeammin sä edistyt. Tämä on vaan fakta. Mitä enemmän sä teet jotain asiaa, niin sitä helpompaa sen tekemisestä tulee. Yksi opiskelija mun kurssilla opiskeli 4 tuntia päivässä ja se puhui tosi hyvää suomea alle puolen vuoden jälkeen. Mutta harvalla meistä on 4 tuntia vapaa-aikaa päivässä suomen opiskeluun. Kun mä opiskelin italiaa, mä aloitin noin 0,5 tunnilla päivässä ja sit kun mä ymmärsin hitaasti puhuttua italiaa ilman tekstityksiä, niin mä aloin kuunnella myös esimerkiksi bussimatkalla keskustaan, eli varmaan vähän kauemmin kuin 0,5 tuntia päivässä. Tämän takia mun kurssin oppitunnit on noin 15 minuutin mittaisia ja saatavilla myös audiona, jotta sä pystyt kuunnella niitä niin kuin podcastia sit kun sä ymmärrät jo ilman tekstityksiä. Yksinkertaistettuna siis, opiskele 0,5 tuntia joka päivä, mutta käytännössä sun täytyy katsoa itse, mikä sopii sun elämään. Jos sä tiedät mut, niin mä suosittelen aina luonnollista oppimistapaa, koska se on kaikkein nopein ja tehokkain, sanoo tutkijat, en vaan minä. Joten sen sijaan, että sä pelaisit Duolingoa 10 minuutin ajan, käytä se aika mieluummin oikean suomen kuuntelemiseen. Ja lopuksi vielä, jos susta tuntuu, että sun elämä on niin kiireistä, että sä et millään pysty varaamaan 0,5 tuntia suomen opiskeluun, niin yhtenä bonuksena mun verkkokurssilla on Kiireisen elämän opas, jossa on konkreettisia vinkkejä siihen, miten lisätä suomea sun päivään silloinkin, kun sulla on tuli hännän alla eikä aikaa istua alas opiskelemaan suomea. Toivottavasti tämä vastasi suurin piirtein tähän kysymykseen. Moikka!